Moi! Tällä videolla näytän sinulle ChatGPT-komin tärkeimmät tietoturva-asetukset. Lähtötilanne on siis se, että olet kirjautunut käyttäjä niin sanotulla ilmaisella tilillä ChatGPT-palveluun. Klikkaa näytön vasemmasta alakulmasta profiilikohtaan. Sieltä saat näkyviin valikon, jonka keskivaiheelta löydät kohdan asetukset. Asetuksista kaksi tärkeää kohtaa, tiedonhallinta ja turvallisuus. Kohta tiedonhallinta, täältä löytyy tärkein yksittäinen asetus, joka on auta parantamaan mallia kaikille. Tämän merkityshän on se, että käymäsi keskustelut, niitä ei käytetä kielimallin parantamiseen, jos asetus on pois käytöstä. Ja tyypillisesti oletuksena se myös on, mutta se on hyvä tarkistaa täältä. Ja klikkaamalla tätä pois käytöstä näet myös mitä muita asetuksia tällä samalla valinnoilla voi muuttaa. Täällä on myös tämä sisällytä äänitallenteesi, sisällytä videotallenteesi. Eli jos käytät äänitilaa, ääninäytteitä, videonäytteitä, niin täällä on samantapaiset asetukset kuin tuolle keskusteluille. Ja oletuksena nämä ovat pois päältä. Klikkaamalla valmis pääset takaisin ja tosiaankin kun varmistat, että auta parantamaan mallia kaikille lukee pois käytöstä, niin näiltä osin asia on kunnossa. Sitten kohta turvallisuus. Täältä löytyy valinta kirjaudu ulos kaikkialta. Tarkoittaa sitä, että jos olet käyttänyt tätä ChatGPT-palvelua useilla laitteilla, vaikkapa yhteiskäyttöisellä koneella olisi sitten kirjasto tai joku muu paikka, niin tällä voit varmistua, että kirjaudut joka paikasta ulos, jos se olisi vaikka jäänyt vahingossa jostain tekemättä. Nämä olivat tärkeimmät asetukset. Ei muuta kuin innokasta käyttöä.